Eli aloitin nauhoituksen ja moikka vielä kaikille. Tänään me puhutaan talvesta, urheilusta ja talviurheilun lajeista. Sieltä tulee vielä Tatjana. Päästäänpä sisään. Ja kysykää, jos ette ymmärrä jotakin. Selitetään yhdessä. Ja hetki pieni. Näin. Aloitetaan puhumaan ensin liikunnan harrastamisesta. Harrastatko liikuntaa? Saa sanoa ihan kuka vaan. Harrastatko liikuntaa? Kyllä, minä harrastan maastohiihtoa. Maastohiihtoa. Okei. Kyllä, minä harrastan maastohiihtoa. Miten tai miksi harrastat maastohiihtoa? Koska se on todella terveellinen urheilu. Kyllä, koska se on todella terveellinen urheilulaji. Joo, hienoa. Kuulostaapa syvältä. Oletko... Jop. Mitä se tarkoittaa maastohiihto? Maastohiihto, eli hiihtäminen. Joo, mutta maasto. Maasto... haluaako Bartos, osaatko kertoa, mitä on maastohiihto? Se on juoksen hiihtoa. Esimerkiksi suksin. Joo, Joo, mutta... eli se on hiihtämistä maasto. Joo. Pieni hetki. Ai, anteeksi. Tämä nyt seikkailee. Eli se on hiihtämistä maastossa. Maasto, se voi olla, se on esimerkiksi järven jää, voi olla maasto, metsä, eli luonnossa, hiihtää luonnossa. No se on tavallinen tapa. Joo, se on oikeastaan tavallista hiihtoa, mutta sitä voidaan vaan sanoa maastohiihdoksi. Okei. Eli ihan tavallista hiihtämistä luonnossa. Joo. Koska ajattelin, että mitä tarkoittaa maasto. Joo. Ajattelin siitä ensimmäinen kerta. Joo. Oliko vielä jollakin kysymys? Kuulin vielä yhden äänen. Mua ei ole. Joo. Eli maasto, se on englanniksi ground tai terrain. Eli ihan vain luonto luonnossa. Voi olla erilainen maasto. Eli just metsä, jää, polku. No, harrastaako joku muu liikuntaa? Kyllä, minä harrastan luisteluminen, mutta minä en osaa vielä. Joo, minä harrastan luistelua, mutta en osaa sitä vielä kunnolla tai hyvin. Kuinka kauan olet luistellut? Minä yritän vain kerran, mutta en tiedä, minä pelkään. Joo. Se voi olla vähän jännittävää. Kaatuminen sattuu. Kyllä. Joo. No mitäs? Kaatuminen pelottaa minua, koska se sattuu. No mitäs muut? Onko vielä joku, joka haluaa kertoa, mitä harrastaa? Jos minä olen jänki ohjelija, saisinko Kyllä. mitä kertoi?
Totta kai, minä olen penkkiurheilija. Haluatko kertoa muille, mitä tarkoittaa penkkiurheilu? Se tarkoittaa, että minä itse en hiihtää tai en luistella, vain katsoin telkkari esimerkiksi ja oi. Kyllä. Tosi hyvin. Eli et itse urheile, vaan katsot urheilua televisiosta. En muista sanoa, minulla on lempi urheilija. Joo, en, minulla on. Minä tuli iloiseksi, kun hän voittaa kilpailu. Voittaa kilpailun. Voittaa mitallin kilpailusta. Joo. Yhteisesti, kun hän voittaa kultainen mitallin. Joo. Erityisesti, kun hän voittaa kultamitallin. Joo, hyvä. Apua. Mitallin. Noin. Onko hän minkä maalainen urheilija? Onko hän suomalainen? Hän on venäläinen, hän on nainen. Joo. Osaatko sanoa, mitä urheilulajia hän harrastaa? Hän on luisteli. Onko taitoluistelija? Joo, taitoluistelija. Kyllä. Hän on venäläinen taitoluistelija. Joo. Hyvä. Yes. No. Otetaan vielä yksi urheilulaji. Haluaako joku kertoa? No joo, minun vuoro. Kyllä. Kyllä joo. Luisteleminen. Minä luistelen. Joo. Minä luistelen varmaan 2 kertaa kuukaudessa. Joo. Kun on tilaisuus ja kun on pakkasta. Joo. Luisteletko luistelukaukalossa vai järven jäällä? Ei, kaupungissa, jossa on tila. Joo, eli se on luistelukaukalo. Joo, kaukalo. Okay. Joo, eli luistelen kaupungin luistelu. Kaukalossa. Hyvä. Käytkö vain luistelemassa vai pelaatko jääkiekkoa? Minä pelaan tietysti. Kyllä. Pelaan pelkän. Jääkiekkoa. Pelaan vai pelkän? Pelata ja pelata. Joo, se on. Joo. Minä en pelaa. En pelaa. En pelaa, joo. Tietysti. Ei. Jääkiekkoa. Mutta pelkän jää. Aha, pelkään joo. Jäätä. Jäätä, okei, okay, jäätä. Joo, hyvä. Kiitos. No, sitten täällä on tällainen kysymys, että millainen liikunta sopii sinulle talvella? Millainen liikunta sopii sinulle talvella? Osaatteko vastata? Esimerkiksi, no, mitäs minä sanoisin? Esimerkiksi, tykkäätkö urheilla talvella vai tykkäätkö urheilla ulkona vai tykkäätkö talvella urheilla enemmän sisällä? Sopiiko sisäliikunta paremmin talvella?
Mielestäni kyllä sisällä. Joo, eli kirjoitetaan tänne talvella tykkään urheilla enemmän sisällä. Miksi et halua urheilla ulkona? Onko liian kylmä? Tosi kylmä. Joo. En tykkää olla ulkona, kun on kylmä. Laitetaan näin. Liuka. Joo. Onpas täältä vähän näitä pois lisää tilaa. Joo, sano vaan. Me voimme lisätä, että ei ole huono saa, on huono vaatit. Kyllä. Sanatko uudestaan? Ei ole. Ei ole huono saa, on huono vaatit. Kyllä. Vaatit, on että vaan ei sopi. Huono vaatetus. Vaatetus, okay. Kyllä. Eli jos on kylmä, niin täytyy pukea vaan enemmän päälle. Mm-hmm, joo. Joo. On huono sää, eli se on vaatetuksesta kiinni. Kyllä. No, talvella mä käyn ulkona lenkillä, mutta mä en tykkää hiihtää ja mulla ei ole luistimia. Eli ja mä harrastan jalkapalloa, niin talvella me ollaan liikuntahallissa. No täällä, mitä liikuntapaikkoja tiedät sinun kaupungissa? Mitä liikuntapaikkoja? Onko esimerkiksi kuntosali, hiihtolatu? Mitä liikuntapaikkoja tiedät sinun kaupungissa? Paljon on kuntosali. Kyllä. Mun kaupungissa on paljon kuntosaleja. Hyvä. Onko jotain muuta? Uiminen, uimahallissa. On uimahalli. Kyllä. Onko vielä jotain? Meidän kaupungissa on, mäki, minä en tiedä sen nimi, se paikka, jossa voi lasketella, mäki. Laskettelumäki. Okei, okay, kiitos. Minun jo. Mielestä, joo, laskettelumäki. Kyllä, siellä voi lasketella, joo. Entäs muut, mitä teidän kaupungissa on? Kaupungissa on myös paljon kuntosaleja. Ja siellä joskus metsäpuistossa tehdään hiihtämisteille. Joo, eli hiihtolatu. Oh, kiitos. Joo, tehdään hiihtolatu. Kyllä, eli voi hiihtää. Kyllä. No, entäs muilla? Joo. Minä en pidä hiihtämisestä, mutta minä tykkään kävelemään ja katsoa linnut. Se on mukava, kun tehdään hiihtolatu. Siellä on mukava kävele. Kyllä. Ihana kuulla. Entäs muut? Myös meidän kaupungissa on iso järvi. Siellä on siellä talvella siellä
paljon ihmisiä harjoittelevat jo avantouintia. Oi! Joo. Ihmiset käyvät. Oletko itse käynyt avantouinnilla? Ei. Ei, et halua. Minä olen pelota. Se on tosi kylmä. Se on kylmä. Joo. Avantouinnilla. Kyllä. No, meillä täällä Jyväskylässä on paljon liikuntapaikkoja, on isoja urheiluhalleja, joissa voi harrastaa monta eri urheilulajia, ulkona on hiihtolatuja. Ja sitten Jyväskylästä löytyy, täältä löytyy myös laskettelukeskus. Laskettelukeskus. Laajavuoren laskettelukeskus. Eli voi käydä laskemassa lumilaudalla tai laskettelusuksilla. Ja täällä on myös mäkihyppy, mikähän se on. No, täällä pystyy myös harrastamaan mäkihyppyä. Tiedättekö, mikä mäkihyppy on? Esimerkiksi Matti Nykänen oli suomalainen mäkihyppääjä. Se on tosi pelottava asia. Se on, pitää mennä korkealle ja lentää ilmassa. Jos et tiedä, mikä mäkihyppy on, niin voidaan nopeasti katsoa, miltä kirjoittaa mäkihyppy. Kuvaako? Eli tällainen, lähdetään tuolta ylhäältä ja hypätään sitten ilmaan. Todella pelottava laji, ainakin minun mielestä myös. No, mitä varusteita, välineitä tarvitset, kun harrastat liikuntaa? Esimerkiksi jos harrastat luistelua tai hiihtämistä, niin mitä tarvitset? Luistimet. Kyllä. Eli luistelussa tarvitsen luistimia. Mitä muuta voi tarvita, kun lähtee luistelemaan? Hiihtoussa jo. Tarvitset sukset. Kyllä. Sukset. Hiihdossa. Tai hiihtämisessä tarvitsen sukset. Tiedättekö, mitkä niiden kenkien nimet on suomeksi, jotka laittaa suksiin kiinni? Monot. Kyllä, monot. Ja mitkä on ne, joilla myös hiihdetään, ne, jotka tulee käsiin? Sauvojen? Kyllä. Sauvat. Sauvat. Kyllä. Sauva. Yksi sauva ja kaksi sauvat. Hyvä. Ja totta kai sopivat vaatteet. Kyllä. No mitä luistelussa vielä tarvitaan? Kypärä. Kyllä. Kypärä. Suoja. Kyllä. Ja myös sopivat vaatteet. No mikä muu talviurheilu vielä voi olla?
No, mitä esimerkiksi tarvitaan, jos harrastaa avantouintia? Tietääkö kaikki, mitä avantouinti tarkoittaa? Joo. Joo. Eli avanto on reikä jäässä, johon mennään uimaan. Mitä avantouinnissa tarvitaan? Alkoholi. Anteeksi, sanotko uudestaan? Uimapuku. Alkoholi, koska... Alkoholi. Uimapuku. Uimapuku. Kyllä. Mahdollisesti alkoholia lämmittämään. Ja sauna lähellä. Kyllä, täytyy olla sauna. Sauna, pistän tähän. Saunan täytyy olla lähellä. No mitä muuta voi tarvita avantouinnissa? Esimerkiksi, onko avan... Ja? Ehkä iso puhe. Pyyhe. Joo. Joo. Kyllä. Tarvitsen ison pyyhkeen, kyllä. Ja avantouinnissa kädet ja jalat ei ole paljaana, vaan sellaiset hanskat ja tossut, avantotossut mun mielestä käytössä. Eli avantohanskat ja avantotossut, ettei varpaat ja sormet jäädy. Kyllä. No hyvä. Mennäänpäs eteenpäin. Täällä seuraavalla dialla näkyy vähän urheilulajeja. Mitkä näistä sanoista tunnistatte? Mitkä on tuttuja sanoja? Hiihto varmaan on, kun ollaan siitä puhuttu, ja luistelu. Mitä eroa sanalla hiihto ja hiihtää on? Mitä eroa? Hiihto se on substantiivi, hiihto se on verbi. Kyllä. Eli lajin nimi ja tekeminen. Kyllä. Eli substantiivi ja verbi. Hyvä. Ja sama luistelu, se on mitä se on ja luistellaan mitä tehdä. Eli mitä tehdä? Mikä se on? Näin, hyvä. No, kävely ja kävellä on myös tuttu. Mäkihyppy, se liittyy. Tiedättekö, mikä alppihiihto on? Alppihiihto. En tiedä minä. Joo. Entäs muut? Tiedä. En tiedä. Joo. No, alppihiihto on, no se on englanniksi, kirjoitetaan tänne, downhill skiing, eli siinä lasketaan mäkeä suksilla alas, ja mun mielestä siinä pujotellaan, eli mennään tikkujen ohi. Katsotaan, voidaan katsoa täältä. Kirjoitetaan. Onko ylämäkistä alapuoli? Joo, ylämäestä alas, eli alppihiihto. Tänne. Eli tämmöisiä tikkuja väistellään. Ja mennään tosi lujaa. Slalom. Joo. Juuri se. Esimerkiksi talviolympialaissa on alppihiihto. No, tiedättekö mikä on lumilautailu? En tiedä. Joo. Englanniksi se on snowboard. Kyllä. Snowboarding, eli lasketellaan mäkeä alas lumilaudalla.
voidaan taas katsoa vähän netistä. Kirjoitetaan lumilautailu, kuvahaku. Eli tässä kuvassa näkyy lumilauta ja sillä lasketaan mäkeä alas. Jotkut tekee myös hurja temppuja. Näin. No jääkiekko, se taitaa olla tuttu. Se on ice hockey. Suomessa esimerkiksi monet suomalaiset katsoo telkkarista jääkiekkoa. No, curling, onko tuttu laji? Englanniksi sama. Curling, kiviä, joita työnnetään. Oi. Katsotaan. Curling. Mm-hmm. Onko tuttu laji? Mm-hmm. Joo. En itse tiedä kovin paljon curlingista. En katso curlingia telkkarista. No, tiedättekö mitä on rattikelkkailu? Rattikelkkailu. Se on vähän samaa kuin pulkkailu, mutta siinä lasketaan eri välineellä. Pulkkailu ja rattikelkkailu. Tiedättekö mikä pulkka on? Pulkka. Sledge, englanniksi? Joo, kyllä, sled, näin. Eli täältä mulla löytyy kuva pulkasta, eli tässä on pulkka. Pulkka ja sillä voi laskea mäkeä. Rattikelkka näyttää tältä. Mulla on nyt nää tekstit, eli rattikelkka. Se on vähän niin kuin pulkka, mutta sä pystyt ohjaamaan sitä. Tuossa on ratti. Lapset, Suomessa tosi moni lapsi omistaa rattikelkan, tykkää laskea mäkeä sillä. Eli pulkkailu on yhtä suuri kuin, eli pulkkailu on laskea mäkeä pulkalla. Pulkalla. Ja rattikelkkailu on laskea mäkeä rattikelkalla. Rattikelkalla. No, tiedättekö mikä on lumikenkäily? Lumikenkäily. Onko tuttu laji? No, jos ette tiedä, mitä lumikenkäily on, niin mitä tästä sanasta tulee mieleen? Lumi ja sitten kenkä. Lumi ja kenkä, joo. Kyllä. Eli voisiko tämä liittyä siihen, että kävellään lumessa? Uh-huh. Kyllä, joo. Eli jos lumikenkäily voidaan katsoa täältä. Lumikenkäily on kävelyä lumessa, mutta täällä näkyy. Siihen on tämmöiset erilliset lumikengät, että ei uppoa hankeen, ei uppoa lumeen. Voi käydä lumikenkäilemässä. Tässä on myös kuva. Tai tässä. Eli se on kävelyä lumessa. Pikaluistelu. Mitä se voisi tarkoittaa? Oh, minä tiedän, mutta en ole varma, että voin selvittää. Se on laji, jossa urheilijat
luistelu, mutta se ei ole taito luistella. Ja urheilija yrittää juokse nopeasti, mutta hänellä on kengät jalassa. Luistimet. Luistimet jalassa. Joo. Eli voidaan katsoa myös pikaluistelu. Eli siinä kierretään yleensä rata ja mennään todella nopeaa. Eli luistelee nopeasti. Urheilija luistelee nopeasti. Eli otetaan aikaa. Katsotaan, kuinka kauan hänellä menee. No, sitten täällä on pilkkiminen. Tiedättekö, mitä pilkkiminen tarkoittaa? Pilkkiminen. Käydä pilkillä. No, pilkkiminen. Osaako joku muu vielä? Se liittyy kalastamiseen. Eli pilkkiminen on kalastamista talvella. Eli kalastamista talvella. Jäähän tehdään pieni reikä. Eli voidaan taas katsoa kuva. Tuo ei nyt oikein mahdu tuohon. Otetaan sitten tähän. Eli pilkkiminen. Jäähän porataan reikä. Näin. Tuommoinen pieni reikä. Ja sitten käyttää tämmöistä pientä pilkki, mikähän tuo nimi on. Pilkkivapaa ja kalastetaan kaloja. Onko kukaan käynyt pilkillä? Onko kukaan käynyt pilkkimässä? Kyllä. Olet käynyt pilkkimässä. Saitko kalaa? Ei. Joo, välillä ei tule kalaa. Minäkään en ole käynyt pilkkimässä, mutta mun veli tykkää käydä pilkillä. No, sitten täällä on moottorikelkkailu. Tiedättekö, mitä moottorikelkkailu on? Tai tiedättekö, mikä moottori... Joo. Kyllä. Kyllä. Osaatko selittää? Täällä meillä on paljon. Mutta... Joo. Eli ajetaan moottorikelkalla lumessa. Tietääkö kaikki, mitä moottorikelkka on? No minä voin näyttää kuvan. Moottorikelkka. Eli näyttää tältä. Onko joku muu käynyt moottorikelkkailemassa? Ajamassa moottorikelkalla? Onko kukaan käynyt ajamassa moottorikelkalla? Olin käynyt viime vuonna. Kyllä. Tykkäsitkö ajaa moottorikelkalla? Kyllä, se on tosi hieno. Kyllä. Mä en ole koskaan itse ajanut moottorikelkalla, mutta olen ollut kyydissä lapsena. Eli mun iskä on ajanut moottorikelkalla ja on ollut kyydissä. Nukahdin.
kesken matkan. En muista paljon. Mutta tota, no katsotaan, mennäänpäs eteenpäin. Mitäs? Katsotaanpas. No näin. Mitä voit tehdä jäähallissa? Keskustellaan. Mitä voi tehdä jäähallissa? Jäähallissa minä luistelen. Kyllä. Jäähallissa minä luistelen. Kyllä. Mitä muuta voi tehdä jäähallissa? Joo, voi pelata jäähallissa. Voi pelata jääkiekkoa. Kyllä. Oliko vielä jotain? Joo. Katso, kuinka muut luistelen. Voi katsoa, kuinka muut luistelee. Hyvä, joo. Penkkiurheilu. Kyllä, penkkiurheilu, hyvä. Joo, eli, joo. Eli laitetaan jäähallissa. Voi penkkiurheilla. Jäähallissa tai jäähalliin voi mennä katsomaan. Mitä voi mennä katsomaan? Ottelua. Kyllä. Esimerkiksi jääkiekko-ottelua. Kyllä, hyvä. Tosi hyvä sana, ottelu. Samaa tarkoittava sana on myös peli. Mutta ottelu on todella hyvä. Se sopii tähän vielä paremmin. Kyllä. No sitten katsotaan, mitäs muuta täällä vielä on. Mitä tykkäät tai et tykkää tehdä talvella? Voi vapaasti sanoa. Mitä tykkäät tai mitä et tykkää tehdä talvella? Minä tykkään kävellä ulkona. Minä tykkään hiihtää. Joo, tykkään hiihtää. Minä en tykkää lenkeillä. Koska ulkona erittäin liikaa ja liukasta. Eli minä pelkään kaata. Kyllä, liukasta. Pelkään kaatumista. Tai pelkään kaatua. Pelkään kaatua. Joo. Mä kerroin tuossa ihan alussa, että mä kaaduin pari päivää sitten portaissa ulkona, kun oli todella liukasta. Ei ollut kivaa. Sattui selkään ja sattuu vieläkin. Joo. Kaatuminen on todella inhottavaa. No entäs muut? Mitä te tykkäätte tai ette tykkää tehdä talvella? Minä en pitää polkupyörän
aiemmin sasta talvella, koska se on tosi varovasti ja rakastan kalvoa metsässä. Joo. Varallista. Rakastan käydä metsässä. Kyllä. Todella kiva kuulla. Joo, polkupyöräily on kyllä todella vaarallista. Voi kaatua tai... Mm-hmm. Ja on myös todella raskasta polkea lumessa. Mutta joskus ajan tietysti. Kyllä. Mutta se on vaikea, koska tarvitsee paljon voimaa, että mennä eteenpäin. Kyllä. Joo, mä en tykkää myöskään pyöräillä talvella. Kesällä on kiva, mutta talvella on todella inhottavaa. Kyllä. Käytkö metsässä retkellä vai vaan kävelyllä? Vain kävelyllä. Joo, vain kävelyllä. Tietääkö kaikki, mitä retki tarkoittaa? Retki? Minä tiedän, kyllä. Minä tiedän. Hyvä. No, haluatteko kertoa, mitä on retki? Se on... Matka. Minen metsään. Matka metsään, kyllä. Yleensä kävellen, mutta esimerkiksi pyörällä voi mennä retkelle. Joo. Mitä retkelle otetaan mukaan? Juomaa. Kyllä. Eli retkelle otetaan mukaan eväät. Eväät. Eli voi olla juomaa ja vähän ruokaa. Joo. Kyllä. Onko kukaan käynyt talvella retkellä ja paistanut makkaraa? Kyllä. Kyllä. Mekin käytiin kavereitten kanssa retkellä, mutta meillä ei ollut eväitä mukana, valitettavasti. Käytiin katsomassa yhtä paikkaa, missä voisi paistaa makkaraa ensi kerralla. Joo, no hyvä. Katsotaanpas, mitäs muuta täällä vielä on. No täällä tämmöinen tilanne. Mitä puhut? Lapsi heittää sinua lumipallolla. Eli tuossa on lumipallo. Mitä puhut? Mitä sanot? Ala heittää? Vai me voimme tehdä sama juttu kuin lapsi? Jos meillä on... Kyllä, tässä aika. Saa päättää, että sanotko, että älä heitä vai heitätkö lumipallon takaisin? Varmaan joo. Älä heitä tai heitän sinua lumipallolla takaisin. Kyllä. Sanoisiko joku muu eri tavalla? Voiko tähän vastata jollakin toisella tavalla? Onko muita ideoita vai onko tämä hyvä? No mennään tällä. Okei. No katsotaan, täällä on sitten seuraava tilanne. Täällä on jäätanssia. Haluat mukaan jäätanssin treeniryhmään. Mitä me tässä sanotaan? Jäätanssi, eli tanssitaan luistimilla jäällä. Voisinko kokeilla? Joo, eli voisin näyttää vaikka moi. Moi, totta kai. Voisinko kokeilla jäätanssia teidän
treeniryhmässä. No, mites me kysytään, milloin heillä on esimerkiksi reenit tai milloin voisi tulla kokeilemaan? Miten kysytään? Eli aika, paikka. Miten kysytään? Moi, onko sulla on uusi aikataulu uuden opiskelijan? Kyllä. Voidaan kysyä, että millainen aikataulu teillä on uusille opiskelijoille? Joo. Hyvä. Kyllä. Tai mihin aikaan teillä on treenit? Ja miten esimerkiksi sitä missä? Mikä kysymys voidaan tehdä sanasta missä? Missä? Missä me voimme treenata? Kyllä, missä me voimme treenata? Kyllä. Tai missä treenit pidetään? Näin, joo. Eli missä voimme treenata tai missä treenit pidetään? Kyllä. No katsotaanpas täältä uusi tilanne. Sinun lapsi haluaa alkaa harrastaa mäkihyppyä. Mitäs tähän sanotaan? Voi olla positiivinen tai negatiivinen. Mitä sanot? Esimerkiksi lapsi tulee sanomaan, että mä haluaisin harrastaa mäkihyppyä. Mitä sanot lapselle? Kyllä, sinä voi alkaa tämä harrastus. Kyllä, kyllä. Vaikka kyllä, sinä voit aloittaa tämän harrastuksen. Kyllä, hyvä. No, miten sanotaan ei? Ei, sinä et aloita tätä harrastusta. Kyllä. Ja miksi ei? Koska se on erittäin turvallinen. Turvallinen. Mikä ero on turvallinen ja sitten vaarallinen? Joo. Eli se on erittäin vaarallinen. Vaarallinen. No, mikä muu voi olla syy, että ei saa aloittaa harrastusta? Se on vaarallinen. Onko se esimerkiksi kallis? Joo. Tai se tosi kallis. Joo. Miten se sanotaan? Se on tosi kallis. Kallis. Ja mikä? Harrastus. Se on tosi kallis harrastus. Kyllä. Eli voi aloittaa minkä? Voi aloittaa harrastuksen. Mitä ei voi aloittaa? Ei voi aloittaa harrastusta. Ja mikä on kallis? Harrastus on kallis. Joo. Kyllä. Hyvä. Meillä on vielä vähän aikaa, eli katsotaan uusi tilanne. Mitä puhut, kun et halua harrastaa ulkoliikuntaa talvella? Esimerkiksi kaveri tulee sanomaan näin. Moi, mua kiinnostaisi
aloittaa esimerkiksi hiihto. Haluaisitko tulla mun kanssa hiihtämään? Ja me ei nyt haluta harrastaa tätä ulkoliikuntaa, niin miten tähän vastataan? Miten vastataan? Ei, koska tänään on pakkanen. Kyllä. Ei tänään, koska on pakkanen. Kyllä. No mitä muuta me voidaan sanoa? Entä jos me ei ollenkaan haluta harrastaa talvella? Ei ollenkaan. Ei, koska minulla ei ole hiihtovälineitä. Kyllä, niinkin voisi sanoa. Ei, koska minulla ei ole hiihtovälineitä. Hyvä. Me voi sanoa vaikka, en halua ostaa niitä, koska... Miksi et halua ostaa niitä? Se on todella kallis. Joo, koska ne, eli hiihtovälineet, monikko, ne ovat... Todella kalliit. Kyllä, hyvä. No katsotaanpas vielä lisää. Koska minun ei kiinnosta. Kyllä, se on myös tosi hyvä. Eli en halua, koska minua ei kiinnosta. Kyllä, tuo on myös todella hyvä. Täällä on tällainen, että haluat oppia hiihtämään. Eli nyt sun täytyy kysyä joltakin apua, koska sä haluat oppia hiihtämään. Ja sä et tiedä, mitä pitää ostaa. Eli miten kysytään, haluat oppia hiihtämään, niin... Moi, voinko auttaa minua? Minä haluan oppia hiihtäminen. Moi, voitko auttaa? Minua haluan oppia tekemään mitä, eli hiihtämään. Kyllä. Voisitko suositella minulle hyvää valmentaja? Kyllä, voisitko suositella minulle hyvää valmentajaa? Mitä muuta voidaan kysyä? Esimerkiksi välineistä, mitä voidaan kysyä välineistä? Hei, voinko nauttaa minua, miten aloitti tämän? Kyllä. Voitko näyttää minulle, miten... sanotko uudestaan? Aloitti tämän? Kyllä, miten aloitetaan. Hyvä. Ja sitten voi kysyä, mitä välineitä tarvitsen? Ovatko ne kalliit? Ja joo. Tuleeko vielä jotain mieleen? Missä on helppo mäkiä? Kyllä. Missä on helppoja mäkiä? Kyllä. Tosi hyvä. Eli varmaan jos ei osaa hiihtää, niin ei halua mennä isoihin mäkiin heti. Eli missä on helppoja mäkiä on tosi hyvä kysymys. Ja miten suksia hoidetaan? Tiesittekö, että suksia pitää hoitaa? Niihin täytyy laittaa rasvaa pohjalle. Voittelu? Joo, voitelu. Tosi hyvä. Eli miten suksia voidellaan? Tosi hyvä. Suksion voitelu on tärkeää, mutta se voi olla myös vaikeaa. Sillä täytyy olla oikeaa voidetta ja sitä täytyy olla oikeassa paikassa. Mä oon aika huono siinä.
Mutta katsotaan vielä yksi ainakin. No näin. Haluat kokeilla naapurin moottorikelkkaa? Mitäs sanot naapurille? Naapurilla moottorikelkka ja haluat kokeilla sitä. Mitä sanot naapurille? Voisitko lainata minulle sinun moottorireikka? Voisitko lainata minulle sinun moottorikelkkaa? No entä jos naapuri sanoo, että entä jos moottorikelkka menee rikki? Mitä jos moottorikelkka menee rikki? Mihin sinä korjaamaan sinun moottorikelkkaa? Joo, voi olla. Ja voidaan sanoa, että lupaan, ettei se mene rikki. Olen hyvä ajaja. Vaikka näin. Tai hyvä moottorikelkkailija. Kyllä. Ja mitäs bensa? Sanotaanko, että voin maksaa bensan, vaikka näin. No, katsotaan vielä yksi, jos täällä on. Menet katsomaan ampumahiihtoa, eli hiihtämistä. Se on kilpailu. Siellä ammutaan tauluihin. Pyydät kaveria mukaan. Mites pyydetään kaveri mukaan? Mä menen katsomaan ampumahiihtoa. Se on kiva mennä mukaan. Tai mennä kanssani. Joo. Olisi kivaa, jos tulisit kanssani. Joo. No, milloin me mennään katsomaan ampumahiihtoa? Voit keksiä. Joo. Menen ensi viikonloppuna. Ja miten kysytään, pääseekö hän mukaan? Tuletko mukaan? Kyllä. Tuletko mukaan? Kyllä. Ihan vain näin. Onko kukaan katsonut ampumahiihtoa telkkarissa tai paikan päällä? Minä katson telkkarissa. Joo. Entäs muut? Oletteko katsoneet ampumahiihtoa? Minä katson telkkarissa. Joo. Olen katsonut livenä. Oi, olet ollut livenä. Wow. Kyllä, koska olen viimeinen viime viikolle. Viikolla, joo. Ja siellä on hiihtostadionilla. Okei, siistiä. Todella hienoa. Mäkin olen katsonut vain telkkarista ja tosi harvoin katson. Talviurheilu ei kiinnosta minua ehkä niin paljon. Tykkään kesäolympialaisista enemmän. No jes, kello alkaa olla sen verran, että ei mennä enää uuteen asiaan. Eli kiitos paljon teille kaikille osallistumisesta. Ja ensi viikolla on taas uusi tunti ja silloin on Xenia pitämässä tätä ilmaista tuntia. Ja kiitos. Kiitos paljon ja nähdään kiitos. Sitten. Moikka. Moi moi. Kiitos, moikka.